Kolme asiaa, mistä mä niinku tykkään ja toivoisin. Jos mä olisin näyttelijä, niin ja se paikka, missä se näyttelijäura tapahtuisi, niin mä haluaisin ja toivoisin, olisi Romaniassa, Transylvaniassa. Tai jossain päin siellä Romania, kun on niin paljon hyviä maita, mistä mä en kiinnostunut, tai paikkakuntia siellä Romaniassa, mutta jos on vetänyt, jos on Transylvania. Jos mä olisin näyttelijä, mun pitäisi näytellä jossain elokuvassa, niin se olisi James Bond-tyttö. James Bond-roolissa mukana. Ja sitten jos mä näyttelisin Twilightissa, niin mä ehdottomasti haluaisin nähdä virallisen kasvotusten Michael Sheenin, koska sehän näyttelee Twilightissa sitä Aroa, sitä pahisvampyyri. Mut mä tykkään hänen roolista, koska mun mielestä se näyttelijä on maailman paras miesnäyttelijä.